No niin, hyvää iltapäivää ja kiitoksia. Teemu Entinen on nimi, kalastusbiologi Pohjois-Savon ELY-keskuksesta ja Mikkeli on toimipaikka ja on ollut tässä näissä kunnostusrintamilla niin aika pitkään tehnyt työtä erilaisissa tehtävissä Petrin kehittämistä kohteista, niin aika monessa on ollut patoja purkamassa tai elinympäristöjä kunnostamassa. Mutta tänään on tarkoitus kertoa hieman tästä Heinäveden reitistä kaiken kaikkiaan ja ennen kaikkea avoimesti kertoa tästä paloppiselvitystyön tilanteesta. Kaikki mitä tässä esitän, niin ei ole mitään lopullisia selvitystyön johtopäätelmiä, vaan tarkoitus vähän avata sitä ongelmaa, mikä siihen Palokin koskiinkin liittyy noin veden korkeuksien virtaaman hallinnan suhteen. Ensinnä katsotaan Heinäveden ja Palokin merkitystä kaiken kaikkiaan ja sitten vähän Vuoksen uhanalaistilannetta. Heinäveden reitillä on monta hanketta tällä hetkellä jo menossa ja sitten katsotaan viimeisenä selvitystyön sisältöä. Tässä tämä näkyy Heinäveden reitin pääkosket ja tuo Palokin alue tuossa kuvassa jo, voisi sanoa, että tuo Palokin kosket virtaisi vapaana, mutta näinhän se ei tuossa karttapohja hieman valehtelee, eli voimalaitos on tuolla välissä ja Suvasvesi, Juojärvi sitten tuolla latvavesisteenä ja Saimaaseen, Aukiveteen loppuulta sitten nuo vedet päättyy. Tuossa on pikkasen tuosta, Matti kävikin jo läpi Palokin merkitystä sähkötuotannon osalta ja omistajille, mennään eteenpäin. Mutta ekanenkin tämä Palokkihan on kansallisen kalatiestrategian kärkikohde ja se on myös Vuoksen vesienhoitosuunnitelman mukainen kohde. Ja tämä vesivoiman rakentaminen on Saimaan alueella niin katkaissut vaelluskalojen elinkierron ja luontaisen lisääntymisen tärkeimmillä jokireitillä. Pielisjoki, Alakoitajoki, Lieksijoki, kaikki on rakennettu. Ja voi sanoa, että tämä Heinäveden reitti Palokkia lukuun ottamatta on niitä harvoja reittejä, mitä ei ole rakennettu. Mennäänpä sitten sen. Heinäveden reitillä on säilynyt ihan oma taimenkanta, geneettisesti oma kantansa. Ja sitä ei tosiaan esiinny missään muualla. Ja se on koko Vuoksen alueen tärkein taimenkanta. Sitten istutusta seurauksena niin myöskin tuo järvilohi on täällä reitillä on luonnon lisääntymistä tapahtunut, mutta se on sitten oma kysymys, että voiko se muodostaa miten hyvän luonnossa lisääntyvän kannan sitten aikanaan. Mutta tosiaan kaikissa näissä koskissa, mitä Heinäveden reitillä on, niin siellä on myös järvilohen poikasia ja silloin tälle löytyy. Sitten jos me mietitään näitä vaelluskalaa, asioita koko Itä-Suomen alueen osalta, niin näissä rakennetussa vesistössä on aina ratkaistavana tämä kaksisuuntainen vaellusmahdollisuus, on säännöstelyn ja vesivoimalla haittavaikutuksia. Eli nämä Pielisjoki, Alakoitajoki, Lieksijoki, niin siellä, vaikka siellä tehtäisiin jotakin ratkaisuja, niin siellä aina säilyy tietyt ongelmat esimerkiksi alasvaelluksen osalta. Voimalat aiheuttaa korkeita poikaskuolleisuutta, emokaloja pitää siirtää patojen yli, voimaloiden yli. Virtaamat vaihtelee, voi olla, että vettä ei ole riittävästi luonnonhuomioon. Ja pelkästään tämä vesistön rakentaminen on vaikuttanut jo siihen kalastoon ja vesistöön, niin kuin Petri tuossa aloituksessakin sanoi. Ja valtion velvollisuus on tietenkin huolehtia tästä luonnon monimuotoisuudesta omalta osaltaan. Ja Saimaan uhanalaisia kalalajeja säilytetään tuolla Enonkosken viljelylaitoksessa. Luonnonvarakeskus sitä hoitaa. Onneksi ne ei ole pelkästään siellä Enonkosken laitoksella enää, vaan nyt on kahden laitoksen osalta sitten näitä emokalastoja säilytyksessä. Mutta tällä hetkellä pitää kertoa, että emokalastoja ei käytöskatteen ole, joista poikasia saataisiin tuonne istutuksiin ja muihin. Eli siellä on kyllä pienempää kalaa kasvamassa, mutta kaikki on kiinni siitä, että tappaako vesihome näitä kasvavia lohia ja taimenia vai että saako sieltä sitten minkälaisia poikasmääriä jatkossa. Ja niin kuin Mattikin toi tuossa esille, tänne vesihomeongelma, niin se on uusi uhka, mikä on tullut vaikka me ollaan rauhoitettu lajeja, kantoja kalastukselta, niin
tämä vesihome on niinku tämän suuntauksen kääntänyt sitten heikompaa suuntaan. Eli kokonaisia emokalastoja itseasiassa on kuollut tuolla vesihomeessa. Ja niin kuin Jorma Piironen totesikin tuossa, niin tätä kantojen säilyttämistä ei voida laskea pelkästään laitosviljelyn varaa. Saimaan järvilohikin on ollut jo vuosikymmeniä sen laitosviljelyn varassa. Voidaan mennä seuraavaan. Mutta nyt mennään tähän Heinäveden reitin kunnostushankkeisiin. Eli tuossa Kermankoskilla, Haapakoski, Kissakoski, nehän on kunnostettu noin 10 vuotta sitten, tai reilu 10 vuotta sitten. Sen aikaisilla rahoituslähteillä, menetelmillä. Mutta nyt on tänä vuonna käynnistetty tämän Saunavirran Kermankosken ja Haapakoski, Kissakoski alueen täydennyskunnostosta itsekin totaalinen uusi kunnostushanke. Ja tämä on erittäin merkittävä hanke. Tässä on 5 hehtaaria poikastuotantoaluetta, mikä on todella merkittävä lisäys koko Heinäveden reitille. Tuolla näkyy tästä esisuunnitelmasta, mikä muutama vuosi sitten teetettiin, niin tuonne Saunavirran yläosaan tulisi tuollainen pohjakynnys ja noita nykyisiä kosken niskoja madallettaisiin, jolloin tuo saunavirta saataisiin kivettyä ja sorastettua sitten lohikalojen poikastuotantoon se sovellukseksi. Tämä suunnitteluhanke on nyt käynnissä ja me vielä tiedetään, mikä lopputulos on, mutta jos tämä on mahdollista rakentaa, niin tästä tulee todella iso pinta-ala koko Heinäveden reitille. Ja tämä on ehkä niin kuin hankkeena kaikista nopeiten toteutettavissa. Tämä on todennäköisesti maksaa useita satoja tuhansia euroja, mutta kaikkiin muihin hankkeisiin nähden, niin erittäin tärkeä hanke. Sitten tuossa yläpuolella, Kermajärven yläpuolella on tuo Karvionkoski. Siinä on Metsähallitus tehtänyt Karvionkosken kunnostussuunnitelma ja lupahakemus. Eli myöskin siellä olisi lisää poikastuotantoalueita tulossa, mutta siellä puhutaan ehkä 0,8 hehtaarin alueesta, eli paljon pienempiä alueita kuin tuo Saunavirran alue. Ja tässä pitää nyt muistaa, että moni saattaa ihmetellä, että Kermankosket on kunnostettu reilu 10 vuotta sitten, että miksi nyt mentää sitten sorkkimaan sinne uudestaan. Niin Kermankosken ongelma on se, että eihän se koski on hyvin lyhyt, jyrkkä, isot vesimäärä. Ei sinne saa poikastuotantoa soveltuvaa aluetta tuolla nykyisellä kaltevuudella oikeastaan millään. Eli ne virran nopeudet on liian kiivaita tuohon vesimäärään nähden. Mutta jos me saataisiin loivennettua tuota koko Saunavirran aluetta, niin se myöskin tuota Kerman aluetta sitten parantaisi jatkossa. Myös Pilvankoskella on tämmöisiä täydennys tienpoikasalueiden selvittelyhankkeita tehty ja todennäköisesti siellä myöskin tulee tapahtumaan jotain pienempää sitten täydennyskunnostushankkeita. Ja sitten on tosiaan tämä palokkiselvitystyö käynnissä. Tämän selvityksen aikataulusta tavoitteista syksyllä saatiin tuossa lokakuun alkupuolella ministeriöstä tämä toimeksianto ja hyvin kiire aikataulu, eli maaliskuun loppuun mennessä pitää luovuttaa ja tämä selvitystyö kaikkinensa, eli 6 kuukautta oli aikaa siitä, kun saatiin toimeksianto, niin saa sitten jo lopputuotekin ulos. Tavoitteena tässä on selvittää tämän vesivoimalaitokseen liittyviä kalatalousratkaisuja, laatia vaihtoehtoja, ennen kaikkea niin kuin toteutettavuus ja vaikutusarvio. Tuossa näkyy kuva ennen voimalaitosrakentamista Palokin koskista ja siitä alueesta. Tosiaan tässä on aika paljon tehty erilaisia suunnitelmia ja selvityksiä. Itsekin ollut niissä joissakin mukana, mutta se on aina kaatunut siihen hintalappuun ja tämän hankkeen niin kuin massiivisuuteen. Mutta jos miettii, että kuinka paljon tässä kunnostusrintamalla viimeisen 10 vuoden aikana on lisääntynyt rahoitus ja patojen purkaminen on yleistynyt, niin nyt ollaan ihan erilaisessa tilanteessa kuin vaikka 10 vuotta sitten. Miten tuo vesivirta on? Oikealta vasemmalle. Ja
tosiaan tämä selvitys viime vuodelta niin on se viimeisin ja sen lisäksi noita PKS:n omia selvityksiä, tutkimuksia ja suunnitelmia on. Eli nyt mennään itse asiaan Palokin osalta, minkälaisia kalataloudellisia kehittymismahdollisuuksia siellä on. Ensimmäinen vaihtoehto on se, että tuo vesivoimala turbiini uusittaisi, niin sehän ei aiheuta oikeastaan minkäänlaisia kalatasoja, positiivisia vaikutuksia tai kehittymismahdollisuuksia. Se kalatalousvelvoitteen tarkistaminen on ihan kokonaan toinen prosessi, mutta itse se voimalan uusiminen, niin sen kautta ei tule mitään uusia positiivisia vaikutuksia. Sitten on erilaisia hybridivaihtoehtoja esitetty, mutta siinä otettava huomioon, että ne lisäisi huomattavasti tämmöisiä uusia patorakentamista ja vesistöjärjestelyä ja toimenpiteenä olisi hyvin kalliita, aiheuttaisi yhtiölle lisää muun muassa patoturvallisuuskysymyksiä ja niin edespäin. Eli sitä ei tässä viranomaisen selvitystyössä arvioida tätä kakkosvaihtoehtoa. Sitten on nämä kolmannet, tämä PK:ssa omat suunnitelmat, ne ei ole julkisia eikä myöskään meidän viranomaista käytettävissä. Ei arvioida suoraan niitä suunnitelmia, mutta on otettava huomiota, että tämä selvitystyö luottaa tosi paljon sellaista tietoa, mikä on hyödynnettävissä sitten kaikissa koko Palokkia liittyvissä ratkaisuissa. Ja neljäs kohta on tosiaan tämä Palokin vesivoimalaitosparon purkaminen, koskien kunnostaminen, pohjapatorakenteen ja siltojen rakentaminen. Eli tämä on se, ehkä se niin kuin kaikista suurin tässä selvitystyössä. Siihen liittyy erilaisia selvityksiä, mitä kohta käydään paremmin läpi. Mutta onko tuo Palokin voimalaitoksen lakkauttaminen mahdollista yleisesti? Minkälaisia reunaehtoja ja vaikutuksia siihen liittyy? Miten tuo Joenjärven vedenkorkeus Palokin virtaman käyttäytyisi erilaisella pohjapatoratkaisulla? Se ei ole ihan simppeli asia. Onko tuo säännöstöluvan lakkauttamisella jotakin sellaisia vaikutuksia, että sen hankkeen toteutuminen olisi epävarmaa? Ja mikä organisaatio yleensäkin lähtisi tämmöisen hankkeen toimeksi? Siinähän puhuttaisiin noin 10 vuoden hankejaksosta, jossa pitäisi hyvin monimutkaisia, vaikeitakin hankekokonaisuuksia vielä läpi. No sitten arvio liittyy myös tämä sähkön tuotanto, sähköverkkojen toiminta-alue, omavaraisuus. Ollaan toisaalta aika hyvässä vaiheessa, ehkä nyt kun tehdään tätä arviota, tämä energia sähkön tuotanto on muuttunut hyvin voimakkaasti ja varmaan muuttuu jatkossakin. Tuulivoiman merkitys on tänä talvena ollut aika suurikin. Itse tänä päivänä, kun oli oikein kaunis sää, niin sen merkitys oli aika pieni. Tuossa just vilkasin tullessa, että puhuttiin 10 tai alle 10% mitä se parhaimpina päivinä tuottamisessa talvella. Ja tosiaan, mikä on vesivoimalla kauppahinta ja kuka on se ostaja ja minkälaisia vesioikeudellisia prosesseja tähän hankkeisiin liittyy. Ja sitten toisaalta, se Palokin koskien kunnostaminen ei tarkoita sitä, että sieltä puretaan pätkä patoa pois, koska ei siellä niitä Palokin koskia olemassa tällä hetkellä. Sinne tarvitsisi sitten tehdä hyvät suunnitelmat ja arvioida, että mitä se toimenpiteenä yleisesti vaatii, mikä sinne on mahdollista rakentaa. Pari siltaa pitäisi rakentaa ja tosiaan se pato purkaa. Minkälaisia aluetaloudellisia vaikutuksia? No, uhanalaisille kalalajeille selvät vaikutukset on totta kai se on kohtuullisen helppo arvioidakin, mutta mikä se todellinen pinta-ala, mitä Palokissa pystyttäisiin saamaan tuotantoon, niin se on vielä arvioinnin kohta. Ja minkälaisia matkailuskenaarioita siihen alueeseen voisi liittyä ja minkälaisia toimenpiteitä sillä sektorilla.